ollaan taas täällä pihalla. Täällä on syksy. Niin, mut mulla. No, et sä tarvit tässä, ei sinne kukaan soita. Ja soita takaisin, jos joku soittaa. Mä zoomailen tota muuta. Tehdään taas tässä tämmönen pieni aamuinen video täältä. Täällä on kylmä täällä Sontulassa ja tuo on järvi. Niin no. Yksi, kaksi, kolme. Oho. Ja yksi katajakin löytyy. Niin, ja tuolla on yksi kataja. Ihan ruusunmarjojakin olisi. Kyllä täällä nyt alkaa olemaan sen verran kylmä, että kyllä tää varmaan tästä pian tulee, maa jäätyy ja voi tulla sitä luntakin, että täytyy sitten renkaanvaihto tehdä jossain, tehdä sieltä renkaanvaihdosta sitten video kanssa. Ei oo kyllä varmaan vielä, mä tiedän, mutta mun autossa ei ole ainakaan. Ja, no ehkä sen ehtii. Vielä vähän lehtiä, eikä ole lunta, niin kyllä se vähän sitten se lumi taas yllättää, saa sitten vähän liukastella tuolla. Kunhan ei nyt saisi tänä vuonna sinne sillankaiteeseen heitettyä, niin kuin on yhtenä vuonna. Ei oikein olisi varaa, mutta... Mutta! Ehkä me vältytään siltä, yritetään katsoa, että jos sitä taisi tässä aikaiseksi kun tulee tätä rahaa, nyt on renkaan vaihto. No, näin se menee. Karavaani kulkee, renkaat vaihtuu. Tässä on heinä.